No niin, terve. Perjantai-iltaa elellään, kello on vartti yli 8 noin suurin piirtein tällä hetkellä. Ja tulin tossa just kaupasta. Mä hommasin itselleni kyydin taas kerran, koska mulla oli aika iso ostoksia. Nyt puhutaan kaljakopasta. Ja ei huvittanut nyt oikein lähteä liukastelemaan tonne. Mä nimenomaan pyysin kyydin sen takia, että mä selviäisin yhdestä vitun reissusta ilman kaatumista. Mutta, niin kuin tiedätte, hommat ei mene koskaan niin kuin on suunniteltu. Joten enköhän mä onnistunut sitten leviämään, kun mä tulin kaupasta ostosten kanssa, niin tuohon helvetin auton viereen. Ja ei siinä sen enempää, ei sattunut tai mitään, mutta jotenkin laittoi vähän huvittamaan. Ja niin muuten laittoi myöskin vieressä parkissa olevan auton kuljettajaa, koska se kuulemma taisi vähän naureskella tuolle meikäläiseen ilmalennolle, mutta ei se ole niin vakavaa. Se on hyvä, että hänkin sai iloa perjantai-iltaan. Ja se on hyvä, että jos meikäläinen sitten jotain hupia pystyy ihmisille tuottamaan. Tosiaan. Ja on sitä joskus itsekin tullut muutaman kerran hymähdelty. Se on vaan niin hauskan näköistä, kun joku lentää. Että sinänsä ei ole varaa alkaa jeesustelemaan, mutta joo. Joo. Mites vielä? Meillä oli viime perjantaina laulusolistin kanssa semmoset pienet treenit tai soittajaiset tuolla. Ja silloin pidettiin pientä striimiäkin lähinnä näistä soittelun etkoista. Ja sitten myöhemmin, kun tulin kotiin, niin käytiin siis treenien jälkeen sit vielä baarissa. Ja sit kun mä olin tullut kotiin, niin mulla oli niinku tarkoitus, että mä olisin ollut ihan omissa oloissani, mutta sitten mulla oli kuitenkin sen verran kaljaa ja kaikkea vastaavaa, niin mä otin sitten tänne sit vielä pari tyyppiä pyörähtämään, ja siitäkin on striimi olemassa. Ja menosta varmaan huomaa nimenomaan meikäläisen menosta, että se oli aika helvetin levotonta, mutta kerranko sitä. Ja tänään mä sitten aloin, mä tein semmoisen pienen projektin, tai aloitin sen, että mä aloin nyt, tein soittolistoja tuolle tälle meikäläisen YouTube-kanavalle, mihin mä sitten vähän keräsin erikseen noita Elvis-videoita ja sitten juomatestejä ja ulkoiluita ja kauppakassivideoita ja vastaavia. Ihan senkin takia, että kun näitä juomatestejä saattaa tulla, niin siitä pääsee nopeasti itse sitten tsekkaamaan, että mitä kaikkea sitä on tullut sitten suuhunsa laitettua, koska mä en enää pian muista oikeasti. Mutta joo. Jotain pientä ehkä tossa vielä värkkäiltävää on, mutta joo, ei kai siinä. Ja se on pakko mainita, että mä innostuin yksi päivä soittelemaan vähän kitaraa akustista, ja se ei oikein tykännyt näistä meikäläisen punk-otteista. Niin, siinä kävi nyt sitten näin. Näin kävi tosiaan. Tää on aika... Tästä tuli nyt tällainen kaulakatke, saatan. Mutta näitä tapahtuu aina. Miten sitä sanotaan? Aina sitä raiskatessa vähän ropisee, ei kun rapatessa roiskuu. Mutta... Nyt voidaan tsekkailla itse asiassa tuo kauppakassi. Mä en ole sitä vielä purkanut. Mä aloin tarkoituksella kuvaamaan tätä videoa heti, kun mä tuun kotiin. Ja hoidetaan tää nyt tässä pois alta. Tuolla tosiaan nyt tää pirkkaboksi, mitä itse asiassa nyt se vähän ratkesi tuolta. Ei sitä varmaan näy, mutta tuon kaatumisen seurauksena. Joo, mutta ensimmäisen täältä tulee Elvikselle nyt vähän kuivaruokaa. Joo. Sitten Meksikan tomaattiketsuppi. Sitten HK lihapyöryköitä. Yksi pussillinen. Ja sieltä putkahti filterit tosiaan. Siirretään sitä kauppakassi vaikka tuonne keskialtaaseen.
sitten voisi sanoa, että tällä kertaa melkein tärkein kahvipaketti, koska mä olin päästänyt ton kahvin pelottavan loppuun. Tämä oli ehkä se tärkein, mikä nyt tänään piti muistaa. Kaljathan muistaa nyt aina. Aina. Ne ei kyllä koskaan pääse unohtumaan. Sitten heräteostos. Kinkkujuusto, kolmioleipä. Tämä oli ehkä se turhin ostos sitten taas. Ja sitten perinteiset mynttonit. Näitä on edelleen mukava imeskellä, jos tulee alkoholista paskanmaku suuhun ja niin röökistä tietty. Ja yksi Atrian jauhelihapizza. No nyt niin kuin näette, niin aika pienet ostokset sinänsä. No joo. Sitten löytyy presut. Näittenkin hinta on muuten nyt taas noussut. Nykyään 7,70, ennen oli 7,40. Voi vittu. Ja sitten Fiman papereita, mä otin niitä pari pakettia, jos ne on kaikki tallessa. No joo, ihan vittuun sama. Sitten mä otin Elviksellä tällaisen testailtavaksi PrimaCat, joku kanasysteemi. Ja mä nyt vasta huomasin, että vittu kanaa vedessä. Kuulostaa todella mauttomalta. Mutta katsellaan sitten, että miten Elvis siihen suhtautuu. Tämä katon, en mä tiedä, teekö mä sitten mitään video. Nyt on Elviksellä tosiaan viskassia syötellyt tässä näin hetken. Kun tuo kaupassa on noin valikoimat vähän mitä on. Ja se on maistunut yllättäen hänelle no, ihan helvetin hyvin, joten mun ei tarvi nyt stressata näistä hänen sapuskajutuistaan. Sen enempää, ainakaan tällä hetkellä. Sitten tää lähtee testiin. Eli tuli hommattua, tää maksoi kolme ja jotain, olisiko 3,45 tai jotain. Tämmönen Crusovice Royal Pale Lager Imperial. Joku vitun tsekkiläinen olut ilmeisesti on kyseessä ja 5-volttinen. Ja tää me testaillaan sitten tähän videoon. Ja ei täällä sit muuta tarvinnut tainu olla, kun siellä on muutama irtopiekka sit vielä pahan päivän varalle. Niitä mä en nyt ala tässä purkamaan, mutta nyt on juomatesti tosiaan. Juomatesti tosiaan, niin lähtee seuraavaksi tulille. Ja mä nyt ajattelin kuvata tämän videon sillä lailla mahdollisimman luomuna, eli mä en miettinyt yhtään mitään etukäteen, ja mä en myöskään meinaa mitään helvetin kuvaustelineitä nyt käyttää, vaan me sihalletaan tää nyt auki tässä ja tehdään tämmönen suht pikainen testi ja mä jäytetään nyt viikonloppu käyntiin sitten. Tää tuoksuu ihan perusoluelta. Tää on jännä, että näistä ei kyllä mitään semmoista hirveästi mitään hajua tule näistä ennäs paremmista. Nyt makutesti. Vähän kyllä jäi kitkerä fiilis nyt. Mä oon juonut niinku yli 5-volttisia oluita, mitkä ei maistu todellakaan näin kitkerältä kuin tämä. Mä voisin nyt jo melkein sanoa, että tämä hintamakusuhde niin ei ehkä meikäläisen kohdalla kyllä nyt natsaa, mutta otetaan nyt vielä pari huikkaa ainakin ja tehdään lopullinen päätös vasta sitten. Tämä ei kyllä mitään herkkua oikeastaan. Jos tämä niin maksaa, sanotaan, että lähemmäs 3,5 euroa, ja maku on tämä, niin arvosana on kyllä nyt meikäläiseltä, voisi sanoa, että 2/5. 2 ihan sen takia, että tässä on kuitenkin 5 volttia. Ja sitten toi 1
tähti tulee, no se tulee ihan suorastaan, niin pakko sanoa, että säälistä. Et 2/5 meikäläiseltä tälle tuotteelle. Voitte kokeilla itse, heittää mielipiteitänne. Mutta mä en tule tätä helvetin litkua kyllä enää toista kertaa ostamaan, ellei sitten hinta tipu ihan vitusti. Mitä luultavasti täällä Suomessa ei tule tapahtumaan pitkään aikaan. Ja sitten laitoin muuten pesukoneenkin päälle, onneksi mä muistin. Toivottavasti ehti pysäämään ennen 10. Mut joo, tehdään nyt perinteinen Elvis-tsekkaus. Siinähän se möllöttää se kaveri. Siinähän se möllöttää. Sanois nyt jotain. Sä oot ollut koko päivän äänessä ja nyt saat puhua. Ja sieltä tuli haukotus tuli äänen kanssa. Joo. Ei mitään. Mä jatkan nyt täällä Elviksen kanssa ja ei kai tästä tältterää sen kummempaa. Mitä striimejä nyt varmaan tälle viikonlopulle on turha odotella, ellei mitään ihmeitä tapahdu. Joten tässä vaiheessa nyt toivotan teille erittäin mukavat viikonloput ja katsellaan me nyt taas sitten joku kerta, että mitä tässä oikein tapahtuu. Joo, ei mitään. Näihin kuviin ja näihin kummitteluihin. Morjes.